koko kesän teemanahan oli peks, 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 putkista tulee pahan hajuista ja makuista vettä. Kerro Vesa, mikä on peksi ja mitä tapahtui kesällä? No viime kesäkuussa tosiaan meni eräänkin loma pilalle, kun tuli tieto, että markkinoille on päässyt virheellisiä peksputkia ja ne oli havaittu. Ja ne oli kuitenkin päässyt asennukseen asti ja siitä se lähti sitten kesä purkautumaan ja asia on nyt aika selvitetty. Peksputkilla on kotimainen valmistaja ja sieltä on tullut viestiä, että jotain on nyt tehty ja asian pitäisi olla hoidossa. Tosiaan näitä viallisten erien markkinoille saatteja oli kaksi, josta toinen on tunnettu kotimainen tekijä ja toinen maahantuoja. Kaikki, mitä on nyt saatu selville ja tämän tilanteen kartoitus tehty, niin on julkaistu tämän valmistajan sivuilla ja myös meidän kotisivuilta www.plastics.fi pääsee sinne ja siellä on referaatit siitä, mitä tällä hetkellä tiedetään ja miten huolestuneet asiakkaat ja kansalaiset voivat sitten vielä lisätietoa hankkia. Sanoisitko, että PEX-putki on nyt sekä asentajan että loppukäyttäjän kannalta turvallinen vaihtoehto? Se on ollut 40 vuotta turvallinen ja tällainen yksittäinen tapaus ei tule sitä faktaa mihinkään muuttamaan. Jaana, kuparistakin irtoaa jotain, kupariputkestakin irtoaa jotain. Kerro siitä. Itse asiassa kupari on hirvittävän paljon yksinkertaisempi tuote verrattuna muoviputkeen. Eli kupariputki tehdään kuparista ja siitä voi ainoastaan irrota kuparia. Ja kuparilla taas ihmiselle ei ole minkäänlaisia haittavaikutuksia, koska itse asiassa kuparia me kaikki tarvitsemme päivittäin 1-2 milligrammaan niin kuin joka päivä. Ja sitä harvoin edes saa juomavesi putkista sitä kuparimäärää, mutta todellakin ainoastaan kuparia sieltä voi irrota. Kupari on vanha materiaali ja sitä on tutkittu paljon ja edelleen tutkitaan. Nytkin on menossa ajankohtaisia hankkeita. Kerro siitä. Kuparilla on antimikrobinen ominaisuus, eli kuparin pinnalla bakteerit elävät huomattavasti lyhyemmän aikaan kuin monien muiden tänä päivänä käytettävien materiaalien pinnoilla, esimerkiksi ruostumaton teräs. Ja meillä on ollut monen yrityksen yhteisponnistus ja siinä on mukana myös tutkimusosapuolia, esimerkiksi Vesi-instituutti Vander ja Satakunnan ammattikorkeakoulu. Ja tutkimustulokset on valmistumassa nyt syksyn aikana. Meillä on itse asiassa ensi viikon maanantaina viimeinen ohjausryhmän, johtoryhmän kokous. Ja siellä on tutkittu sekä pintoja että kupariputkia ja todellakin niin voin todeta ja uskon näin, että kuparin antimikrobisille ominaisuuksille löytyy valtavasti käyttöalueita jatkossa, esimerkiksi sairaaloista, päiväkodeista ja niin edespäin. Mutta tutkimustulokset varmaan siivittää sit näiden kuparin käyttöä entisestään jatkossa tietyissä kohteissa, missä tarvitaan antimikrobisia ominaisuuksia. Arkikäytössä muoviputki, PEX-putki ja kupariputki on usein vastakkain siinä esimerkiksi asentajan työn kannalta. Ja kuparista voidaan tietysti sanoa, että se on hankalampi asennettava. Onko totta? No itse asiassa mä sanoisin näin, että ei tämä kyllä pidä paikkaansa. Esimerkiksi jos me ajatellaan niin kuin kupariputkea ja mutkan tekemistä, harvoin voit vetää pelkästään putkistoa niin, että on niin kuin suoria putkia, vaan sun tarvitsee tehdä myös mutkia. Kupariputkea sä voit taivuttaa ilman liitoksen tekemistä. Mutta esimerkiksi komposiittiputki vaatii aina myös mutkakohdassa liitoksia. Se tietää sitten niinku liitoskustannuksia niin asennustyössä kuin liitoksen osalta materiaalikustannukset. Kyllä mä sanoisin, että kupariputki on tänä päivänä, kun siihen on tullut myöskin nämä puristettavat osat ja puristusliitokset, aivan yhtä nopea asentaa kuin kilpaileva materiaali. Mitä sanoisit? Muoviputki ja asentamisen helppous? No ensinnäkin täytyy sanoa, että mä en työkseni myy, en kuparia, enkä muoviputkea. Että mun näkemys on ehkä tällainen toimisto, taloyhtiömme, hallituksen jäsenen, innokkaan omakotitalon rakentajan ja sitten toisaalta kalliolaisen yksiön omistajan näkemys. Ja kaikissa näissä on tullut tekemisiin sekä asentamisen että tämän rakentuttamisen kanssa. Niin mä sanoisin, että leveämmän hymyn mä olen nähnyt asentajien huulilla silloin, kun hän menee peksikieppi kädessä johonkin isoon kohteeseen, niin kuin rivitalotyyppiseen, jossa on pitkät vedot, jossa tulisi paljon näitä läpivientejä ja vastaavia. Ja siinä ei tarvitse huolehtia siitä, että joku pöllii kuparit, että se lähtee kiertoon ennen aikojaan tai muuta. Sun ei tarvitse siirrellä niitä puristintyökaluja eikä mitään. Että se on siinä mielessä, niin kuin asentajat on ainakin mulle antanut semmoisen palautteen, että tehdäänkö tämä kuitenkin sitten peksistä. Ja tehdäänhän se.
kiertoon lähteminen, tartutaan tähän, eli materiaalien kierrättäminen on tärkeä asia. Kuinka kierrätämme peksin, kuinka kierrätämme kuparin? No mä just tuossa kerroin, miten peks kierrätetään. Peksille vastaanotto on käytännössä muutama yritys meillä, jotka pystyy sen käyttämään täyteaineeksi tällaisen kierrätysmuovituotteisiin. Ja, tai sitten se voi laitaa huoletta energiajakeeseen. Siitä tehdään energiaa. Se hetken aikaa lämmittää sitä vettä, joka menee sitten kupari- tai muoviputkessa. Entä Jaana, kupari? On harva materiaali, joka on jossa rakennusjätettä syntyy 0%. Ja kupari on sellainen kahdestakin syystä. Eli kun uusia kupariputkia asennetaan, niin se kupariputki voidaan käyttää niin hyvin hyväksi, että sieltä korkeintaan jää lyhyitä pätkiä, mitä ei pystytä käyttämään. Ja koska kuparilla on niin hyvä arvo, niin kuin myös romukuparina, niin ne kierrätetään. Sama pätee myöskin käytöstä poistettavaan kupariputkistoon. Eli kun vanhoja putkia uusitaan uusiksi putkiksi, niin kyllä ne kupariputket sieltä viedään kierrätykseen ihan 100%. Ja kupariputki, nyt täytyy sanoa, että kupari on myös siitä harvinainen materiaali, että sen voi kierrättää uudelleen samaksi tuotteeksi. Aika harvassa materiaalissa itse asiassa pystytään siihen, vaan esimerkiksi siitä joudutaan tekemään jotain niin kuin muuta tuotetta, mutta kupari voidaan uudelleen sulattaa ja siitä voidaan tehdä uudelleen jopa uusia putkia. Tämä muuten alkaa jo kääntyä vähän siihenkin, että Saksassa kun joutuu purkaa talon, niin sun pitää poistaa joka ikinen kuparinippeli sieltä ennen kuin saat lopullisen purkuluvan, niin se viivästyttää tätä Suomessa muutenkin jo tahmeita lupaprosessia. Minkä takia siellä vaaditaan poistettavaksi? Kierrätyksen takia? Kyllä. Mutta sehän on vaan luonnonvarojen säästämisen kannalta hyvä juttu, että huolehditaan siitä, että se materiaali kiertää. Ehdottomasti, ja sitä, paitsi sitä ei saisi päästäkään esimerkiksi yhtään polttojakeeseen, koska kupari katalysoi dioksineja ja furaaneita, polukloraattuja hiilivetyjä, jotka on niin sanottuja supermyrkkyjä. Hyviä kannanottoja. Minkälainen käsitys teillä on putkiurakointi maailmassa Suomessa? Että onko meillä selkeästi niin kuin kuparin kannattajat tai peksin kannattajat? Kuinka eriytyneet markkinat ovat vai kilpaillaanko joka hankkeessa uudestaan ja uudestaan? Asennetaanko tähän taloon muoviputket vai kupariputket käyttöveteen? No, jos mä vastaan taas sillä perspektiivillä, mikä mulla niin kuin hankkijapuolella on, niin ani harvoin ainakaan taloyhtiö niin kuin lähtee materiaalia vertailemaan, vaan se järjestelmäarkkitehtuuri ja kokonaistoimivuus, elinkaari, pitkäikäisyys, vuotoriskien vähäisyys, ne painaa siinä enemmän kuin että lähdettäisiin vertailemaan materiaalia sinällänsä. Yksi ainoa keissi mulla on elämän varrella ollut, että ei otettu kuparia syöksyputkiin tuolla Etelärata 10, koska ne oli alun perin sellaisia, ne oli syöpynyt todella pahasti ja aiheuttanut isoja vesivahinkoja.